Jaha. Täällähän on jo töissä mies. Kestääkö se nyt se, mutta sehän patsen kaiteen siihen, niin kestäähän se verkko sitten. Vaikka se on tuolla. Tarvitsee apulaista. Haluatko tuon pyyhteen jonnekin? No haita tänne. Mie kohta pyyhin. Olin menossa, että lähden silittämään sitten. Vai silittämään? No kun hirveästi on silitettävä jo tuolla ompelimossa. Tuo on hyvä. Tuosta on läpi mennä. That's good. Pitää vähän kirjistellä sitä siihen vaan. Joo. Ai itikka. Oispa ollut hyvää hevosilla katos tuossa alla. Joo, hevosia. Miepä vyhin välillä tuon ja käyn ompelemalla ja tuun siellä käymään. Voi että minkä tekivät. Pienen sammakon söi tuo kana. No niitähän ne kyllä syövät. Sille ei maha mitään. Pienen sammakon kanaa söi Aila. Niin, ja kukkokin sieltä tulee jo perässä. Nämähän on jo ihan erikoista. Erikoinen juttu, joko te olette syönyt kaikki ruokan. Nyt on kaunis auringonpaiste. Kaikki kasvit on saanut vettä. Elikkä syökö sammakoita. Onnes niitä on toisella puolellakin. Sieltä niitä ei kukaan hättytä. Onneksi on toisella puolella. No, ootteko te jo lähdössä kuvaamaan? Lähettekö tuo kuvaamaan mukaan? Täällähän voisi olla vaikka kastematoja. Hyvinkin voisi olla kastematoja. Oisko täällä? Kanat, ehtikääpä täältä. Minulla ei ole nyt välineitä tässä. Täältä ehtimään matoja. Matoja, onko matoja? Ahaa. Kukko huutaa jo, että joko sisällä. Tule Orpo tänne, tule. Hehehe. Ei se tule. Se... Tule koko tunkiolle. En se lähti hirmu vauhtia tuonne juoksemaan. Mikähän siellä nyt oli? Joku kana jäi tuonne. Sillä se lähti. Tämä on vähän kahtumassa yllältä, miltä se näyttää. Tuo työmaa. Onpa täällä ihana tuoksu. Semmoinen tosi raikas ja kaikki puut tuoksuu. Nyt tulee hyvä. Sitten tietysti kun siihen tulee se reuna, niin hyppääkö ne reunalle ja siitä yli? Mitenkä se tehdään, se homma? Kyllä ne tullaan jostain muualtakin sitten, jos on tullaksi. Tulee, kyllähän se nyt susiinkin voi vaikka tommosen yhden ajan yli hypätä. Ei nyt niin helposti. Ei, ja siksi tosiaan kyllä minä aina valvonkin sitä hommaa, että mutta kun meillä on aika iso tämä ajettu alue, että siellä voi jossain nurkassa ihan kuin tapahtuu mitään vaan. Aila näyttää niin pieneltä siellä. Sielläkö se pieni on? Kato, kun me ollaan näin korkealla. Niin. Hajosi Ailan leipä, kun se sitä mennäisi piilottamaan, kun piti kissaa ajaa ja sitten piti kanoja ajaa. Ja... Niinkö oli?
koko leipä meni pilalle. Tai syyvässä sitten lopulta. Jaa, no onpas se. Aljuska. Aljuskainen. Joo, oikeastaan tuolta puolella, mutta kun ei ole ilman tikkaita. Niin, onko tuolla tikka tuolla navetan? On siellä tikkaita tuolla puolella. Sitä on minun muista. Tää sieltä vähän viritellä. Tää näyttää hyvältä. Näyttää hyvältä. Mennä se tuolle puolen kaajeta. Riittää silloin. Turvakaaje. Ei tästä kävele ja tipa. Horjaha sieltä alas. Niskat nurin. Voihan se joskus olla sopivasti kastuu ja jäätyy sitten kylmällä kelliin. Niin, liukastuu. Saattaa liukastua. No, hyvä niin. Olla vähän kaijetta. No on todellakin. Tämähän voi olla hyvinkin liukas kylmällä kelillä. Roksilla menee. Ei tarvii olla kylmäkään keli. Metrin hankessa roksilla kuluttu ja liukastu. Niin. Huonosti käy. Roksit on semmoset märällä lattialla, että on itsekin lentänyt. Töissä on vielä lentänyt suoraan päälle. Niin takaa, tai niinku takaraivo iskenyt lattia. Eihän sellaisilla saisi töissä ollakaan. Enpä mie sitä mitään valittanut kellettä. Mutta en kyllä ollut roksillakaan sen jälkeen. Sulla on apulaisia siellä. Ennekö se on korkeammalle kohdalle pitää? Paskatunkia. Tärkeä paikka kanoille. No mitä? Lentämällä tuli alas tuolta kasan pihalta. Hirmu hataa. Kato, että antaisiko ruokka. Teillä on siellä omat ruuat. Minä annan teille ihan kohta tuon. Tuonne annan teille. Niin ruppeitte jo vähitellen sitten sisälle tulemaan pikkuhiljaa. Hyvin ovat. Kupit on tyhjät. Kupit on tyhjät. Meidän kuppimme ovat tyhjät. Vielähän tuolla pikkusen on. Yökkäähän kokonaan. Annan teille jyviä ihan kohta tuonne. Annan kohta jyviä. Ei kun ne olis kaikki tulossa. Ette tule tänne. Äkkiä kona on jo tällä puolella. Sinne jäi. Aila. Aila, tulepas nyt siitä höppänä. No, höppänä. Ei vielä malta. Ei. Höppänä. Höppänä. Tänne. No niin, siinähän sulla on yhdet tikkat. Ne on siinä ollut varmaan aika kauan. Eikö? Kerranhan me vietiin joskus viime kesänä. Siihen. En minä muista, onko siinä ollut vai ei. Tuo nyt vähän pahasti kerkis nousemaan. Tän tuota maata pitkin menee vaan tuo yksi. Ennen kuin saan tuo kiinni tuon kasvin, mutta jospa se siitä nousee. Ei lyhään. Kestäkö? Ei se kyllä tuonne ylämäkkeen luiskaa. Hui. Kestääköhän sulla nyt siinä ne naulat? Tarvi. Muutaman naulan tuosta näppäset. Vielä pieni pätkä pitää sulla. Tippuko jo? Mitä minäkin? Naula. Ja tietää ehtiä. Siinä se kiristää.
Mä oon sitä kiristystä. Niin. Mistä siihen pikkupätkän saat? Mulla on mulla tuossa ajatus. Jää sille puolelle. Ajatus. Pää se tuo ovi toimii. Niin, no se pitää sinne panna sille ovelasta. Ovelasta. Sehän tulee tänne päin auki. Se ovi. Eikö se tänne päin se auki? Niin se auki. Niinhän sinne käypi. Tuo on nyt tuota huonompaa verkkoa. Se täällä ylhäällä, yläreunassa. Niin, no ei se siellä. Itse en minä arvosta ollenkaan tuommoista verkkoa. Minä arvostan vain koiraverkkoa. Mutta tuota, kyllä se tuommoisen homman välttää. Välttää vävyilöille. Silloin se on vältettävää muillekin. Aika monta verkkoa sitä on myökin viritelty. Ollaan sitä viritetty. Miten se? Me ollaan sinun kanssa kahteen talloon viritetty. Neljässä talossa mulla on ollut. Viidennessä talossa ei ollut. Tai siis enää ekaassa. Moottoripyörät liikenne. Niin kuulostaa. Luulis pysyvä. Tämä on vähän välillä. No, käppyrä se on. Välttää käppyräkin. Kyllä se siihen. Ja sitten jätän niitä, sitten kun lopetat, niin niitä, kun se pentu juoksee yöllä. Niin, tässä on rundia, niin ei törmä niihin tikkaisiin. Jos sen verran hämärtyy. Kyllähän se jo ruppee kohta hämärtymään. Yö, se aika äkkiä ruppee tässä. Te täällä on jo niitä yksiä piruja. Mäkääräisiä. Ne on vanhalta ajalta, mitä muistilta tulleet hevosajan luo. Siellähän niitä ennenkin aina eniten oli hevosten kimpussa ja ihmisten. Vähän meinaa tuulla, se olisi hyvä, kun mä käärän sen kannalta. Ei ne sitten niin viihtys tuulessa. Mä käärän sen kannalta, että ei niin hyvä. Ei, mutta meidän kannalta. Mä käärän sen kannalta, olisi parempi, kun olisi hiostavaa ja semmoista. Niin. Ja oikein kosteita ja hiostavaa. Voisivat hyvillään. Siihen se istuu. Ja se siihen. Tuossa on vähän outo mutka tuossa toisessa verkossa tuossa välillä. Niin on. No se on, kun on mäki ollut siinä. Joopa. Joopa.
Tää on vähän nostonut, että soppii tuosta avaista käymään tuolla puolella. Joko se aukenne? Aukenne. Mä sieltä jo laittanut sen silleen, että se aukenne. Mie en oo älynnykkejä, mie oon aina kiertänyt tuolla. Eikä se oo tätä päivää enempää toinen. Ai ja se tänään vasta sait. No sitten. Mä en minä tiedä, että vaan tarvii. Tuo. Mistähän varmistus? Aina on oltava varmistus. Kaikki varmistetaan meillä päin. Tuossa on tuo alareuna semmonen, että sen... Tuo aika sopiva. Sen saisi tuonne pitää sitä sitten tuota muokata. Ei. No minä pitää sen aika, katsotaan, niin pääset sinne. Ei oo hyvä. Vaarallisesti. Noin. Noin. Katso pihit. Pihtit. Otti mieksi pihtit. Tämähän just hyvää tähän kuule. Oikein hyvää. On se. Leikata sitä vähän. No hyödyn. Pyssyköhän tuo. Pyssyköhän tuo. Onko se on luunnittelu korkeaa? Onko tuossa otto enemmän? No. No voisin tuota. Tuosta vielä yhden naulan. Tuonne taakse jäi tuo verkko niin mukavasti, että tuo yhden, no, otanko me pois vai enkö ota? Tuon taakse jäi. Tuolta se nyt ihan ensin tuo. Tuolta vähän pitäisi nostaa se tuohon reikään, suurin piirtein. Noin. Siinä se. Vähän tuohon, että se tuolta. Ei tuohon oven reunaan tarttele sitten ainakin. Niin. Varsinkin kun siihen lunta tulee ja muuta. Tästä on hyvä ruveta muokkua. Muokku. Muokataan niin kuin Ailaa muokataan. Ailaa muokataan. Aila rakastaa, kun sitä muokataan. Pitkät sikrukat, niin se pitää. Helpottaa kiinni sitoumista. Eipä tätä olisi voinut kaiteen jälkeen oikein tehdäkään, koska sitten se kai olisi ollut eessä. Meillä sitten jo senkin reiästä tyrkätä. Varasto ensimmäiset kamaat. Ei, no nää varmaan raivattu. Raivattu, se on raivattava koko tilaa. Siellä on vanhaa heinän roskaa ja vaikka sun mitä.
Mutta kyllä tuotakin voi hyödyntää vähän varastonakin. Ja jos olisi nuorempi ja olisi noita karjaeläimiä, niin heinähän tuonne olisi hyvä vielä. Kuivas hyvin. Katon alla. Kuuman katon alla. En tiedä, onko se loppu, kun se on hirveän kuuma, kun siinä on pärekatto. Ai niin joo. Ei välttämättä sitten. Ennen kuin tulen tästä alemmaksi. Sidontamateriaalia paremmin. Niin. Hyvä tulle. Nytpä se alkaa melkein olla, kun siitä vielä vähän sidot. Virtakin sanoo, että viepä kännykkä virta. Niin, musta ruutu kahtelee jo. Se on jännä, kun se viiessä rossassa menee mustaksi tuo ruutu. Se pitää vaan sitten arvioida, missäkä se kuvattava on. Mitä se kuvaa? Siinä pikkusen häilyy jotain, mutta ei siinä paljon näe. Tämmöistä aijanrakennustunnelmaa täällä tänään. Tai siis sieteet. Mie lähden nyt silittämään välillä. Siinäpä se nyt on sitten. Se on hyvä. Saat olla siinä. No, mitä? Mitä? Ii, semmonen on sulla. Semmonen. Aha. Mitäs tämä? Ai se oli parempi. Jaha. Näytät siellä kanoille, mitä sulla on. Kanat saisi tulla nukkumaan. Sä vais katsoa, mitä se sai artsi aikaiseksi. Oho. Yhtä aikaa lopetettiin hommat jotenkin. Minä sain ison kassillisen silitettyä ja artsi sai. Ota Aila, mennään kohta sinne. Artsi sai tänne varmaan kaiteet tehty. Siinähän ne on. Joo. Tekikö se jo molemmille puolille? Tästä en nyt näe. Enkös minä täältä ylempätä. Paukehan sieltä kuuluu. Joo. Kyllä se on nyt saanut molemmat. Hyvät nuo. Ne on hyvät. Oikein hyvät. Joo, nyt se on niiltä osin valmis tämä homma. Niiltä osin valmis. Oikein mukava. Pitää antaa kanoille tuonne jo ruokaa nyt ja iltaruokaa valmis. Niin mennään sitten itse sinne ja vähän sitten yöllä lähtemässä ovenkin. Yöllä tai ilmällä. No niin, eiköhän me kanan syöttöhommat tehdä.
kanan syötöt. Joo, tehdään. Nyt se onni potkas aila. Ei oo ihan äsken hiirtä saanut. Voi hiiriraukka, nyt äkkiä tapaat sen hiiren. Minä en voi kahtoa tuota pelin pittoa. Hiiriparka. No mutta hyvä, kun sai hiiren. Kyllä niitä tuolla juoksentelee aina. Puraa se äkkiä hiiri. Voi ei. Kauheeta kahtoa tuota. Mutta semmosia on eläimet. Joka tapauksessa tuli Ailalle nyt tosi hyvää. Mielenterveyden kannalta. Mielenterveys pysyy hyvänä, kun saa hiiren välillä. Niin. Joo, minä katsoin äsken tuota jo. Siun tuota, että hyvää tuli. Siihen vielä jotain lautoja pitää lisätä tuohon, mutta nyt on joo. Perusesat tuossa nyt on jo tehty. Joo, hyvää on kyllä. Ei sitä nyt ainakaan ei, ihan heti tipaa. Ellei välissä luiska. Niin, tasolta metrin korkki. Niin, joo. Tokai. No se on hyvä. Tapa hiiri. Hiiriraukka, siis hirvetä, kun se, miksi ei voi heti tappaa? Minunhan se pitäisi tietysti heti nyt tappaa se hiiri, mutta ei se anna minun sitä tietysti ottaa, se vie sen jonnekin. Niinhän ne kissatkin tekee leikki hiiriparoilla. Mielestäni se ei kyllä äsken enää hirveästi. No kyllä tuo kävelee vielä. Vielä se kuule kyllä, se aina se yrittää, että se ei kuolisi heti. Sillä jos se heti kuolee, kato joskus kun sattuu niitä kertanapsulla menne, niin sit sitä tympäsee. Totta kai kun se haluu raukka leikkiä, mutta eihän se nyt ymmärrä, että toinen kituu. Semmosia ne eläimet on. Eläimen osa on kovaa.